No niin, moro moro. Täällä Jeputsu ja se Pigman 12 ja nyt ollaan tehty maini ja ollaan löydetty 3 emeraldia ja vähän kultaa ja rautaa. Ja tää vähän lagaa niinku ollaan sanottu jo melkein jokaisessa jaksossa. Melkein jokaisessa. Ja taas löytyi emeraldi. Jännää. Pitäis ladata se frapsi. Tää näyttää niin lagiittava hirveän. Joo, eli kierrettiin sitten niinku ympyrä. Eli nyt me mennään taas nyt kotiin. Vois ottaa näitä rautajakin tuota että saadaan minullekin rautaa. Yeah. Diamondia. Mä voin paikata tämän. No. No niin, 3 diamondia löytyi. Joo, löydettiin tämä. No niin. Löytyi monster spawn. Makia. Katsotaan mitä arkussa on. Kato! 1 iron, 8 tätä vehnää. Täällä on lumottu kirja ja sitten satula ja 1 iron. Noniin. Löydetäänkö me kotiin? Joo. Joo. Joo, ja se Pigmanilla loppuu pikaakseni. Nyt pitää mennä tekemään uusi koti. Mutta tämmönen maininki me tehtiin ja oli pakko näyttää teille YouTubelle, että minkälainen maininki ja mitä kaikki ollaan löydetty. Joo, nyt se olisi moro.